Terve! Tämä on Odottakaa sulkematta puhelinta. Mun nimeni on Antti Koskinen, on Sleydeli, Suomen luterilaisen evankeliumin kirkon raamattukoulutuksen koordinaattori. Tässä kysymysten ja vastausten video- ja äänitiedostojen sarjassa käydään läpi kristinuskon ehkä semmoisia perusjuttuja. Tässä vuoden mittaan on jo moneen kysymykseen vastattu ja tänään vastataan taas yhteen. Pari sanaa herätysliikkeestä. On kysytty, että mistä oikein on kyse, mitä herätysliikkeet on, mikä on tämä Slew ja mitä on evankelisuus ja onko ne sama juttu. Taisi olla eilen, kun viimeksi näin netissä jonkun puolittain kirkollisen uutisen ja siihen sitten joku nettikommentaattori oli heti alle kommentoinut, että jaahas, ei yllätä, että taas on herätysliikkeet vauhdissa. No, siinä kyseisessä jutussa ei ollut itse asiassa herätysliikkeestä kyse, mutta aika usein myöskin on. Ehkä se kertoisi, että herätysliikkeet on aika merkittävä, olennainen, tärkeä osa tätä meidän kirkollista kenttää ja Suomen evankelis-luterilaista kirkkoa. Mutta mitäs herätysliikkeestä sitten oikein pitäisi ajatella? No ensinnäkin, minusta on aika vaikea puhua herätysliikkeestä semmoisena yhtenä isona könttänä. Se on vähän sama kuin vertailisi tai puhuisi banaaneista ja appelsiineista, sitruunoista ja viinirypäleistä ja vesimeloneista samaan aikaan. Kaikki ne on hedelmiä, mutta on ne myös aika erilaisia. Ne on eri värisiä, ei kaikki ole keltaisia. Osa on, joku on kirpeä ja joku taas ei. Niistä hankala lähteä kuvailemaan, että minkälaisia nyt oikein on. Herätysliikkeet on vähän samanlaisia. Usein kun puhutaan, että taas on herätysliikkeet sitä ja herätysliikkeet tätä, niin on yhtäläisyyksiä ja sitten on eroja. Jokainen on omanlaisensa. Yleensä kun me Suomessa puhutaan herätysliikkeestä, niin yleensä puhutaan viidestä porukasta. Vanhin herätysliike on 1750-luvulla syntynyt rukoilevaisuus ja sitten seuraavaksi vanhin on herännäisyys ja siitä eronnut evankelisuus 1830-luvun jälkeen. Sitten meillä on lestadiolaisuus, valtavan suuri liike, valtavat määrät porukkaa ja isoja kesäjuhlia. Lestadiolaisuudessakin monta eri haaraa, monta eri yhdistystä ja ajattelutapaakin. Mutta meille tutuin tietysti vanhoillislestadiolaisuus ja ne valtavat suviseurat. Sitten vielä puhutaan viidennestä herätysliikkeestä, joka on 1960-70-luvulla syntynyt joukko ja oikeastaan erilaisten yhdistysten ja porukoiden joukko. Siihen kuuluu kansanlähetys ja Suomen raamattuopisto ja lähetysyhdistys Kylvää taitaa olla siinä kanssa ja jotakin muitakin. Aika semmoinen monipuolinen joukko sekin jo itsessään. Kaikkia herätysliikkeitä yhdistää se, että ne on syntynyt herätyksestä. Joku yksittäinen ihminen tai laajempi joukko on herännyt ottamaan tosissaan Jumalan ja uskon asiat ja havahtunut siihen, että tässä on kyse maailman tärkeimmistä asioista. On ehkä tullut semmoinen sielun hätä omasta sielusta ja sitten ehkä muidenkin. Että mihin tässä oikein ollaan menossa? Ja sitten se liikehdintä, se herätys on levinnyt ja siitä on tullut herätysliike. Kaikilla herätysliikkeillä on juuret siellä historiassa ja taitaa olla kaikilla Suomen herätysliikkeellä semmoinen aika ja paikka, jossa voidaan katsoa, että tästä se on lähtösi, tästä on syntynyt tämä liike. Suomessa nämä herätysliikkeet toimii kirkon, Suomen Evlut-kirkon, kansankirkon sisällä. Ne on siis osa tätä meidän kirkon toimintaa ja kirkollista elämää, ei mikään semmoinen kirkosta erillinen tai kirkon ulkopuolinen juttu. Mun oma kotiliikkeeni on evankelisuus ja tämän videon julkaisija ja mun työnantaja on Suomen luterilainen evankeliumiyhdistys eli Slew. Se on evankelisuuden suurin ja vanhin järjestö. Evankelisuus syntyi, kun nuori körttipappi, eli heränneisiin kuulunut pappi Fredrik Gabriel Hedberg, luki raamattua ja luki Lutteria ja löysi sieltä semmoisen ihanan armon. Semmoisen vapaan ja avaran armon, jonka ihan jokainen saa omistaa, vaikkapa tässä nyt sellaisena kuin on uskolla Jeesukseen. Körttien tämmöinen johtaja Paavo Ruotsalainen oli vähän eri linjoilla. Hän painotti enemmän tämmöistä ikävöivää uskoa. Sitä, että pitää sisäisesti taistella ja ponnistella ja odottaa, että Jumala antaa tämmöisen armon valon
pilkahtaa sitten sielussa. Heidberg taas ajatteli, että jos Jumala on jotakin Raamatussa luvannut, niin kyllähän sen sitten saa uskoa vaikka heti paikalla. Tästä erimielisyydestä lähti sitten pikkuhiljaa evankelisuus ja herännäisyys eroamaan toisistaan, tai ehkä evankelisuus irtautumaan, erkautumaan herännäisyydestä omaksi liikkeeksi. Tämmöistä Heidbergin uskonkäsitystä ja opetusta on luonnehdittu joskus kahdella tämmöisellä hienolla termillä kuin heti usko ja jo perfekti. Tämä heti usko tarkoittaa sitä, että syntinen ihminen saa sellaisena kuin on uskoa vaikka heti, että Kristuksen tähden synnit on sovitettu ja taivas on auki. Jo perfekti taas viittaa siihen, että Jeesus on jo tehnyt kaiken. Kun hän on kuollut ristillä ja noussut kuolleista, kaikki on ikään kuin valmista. No, nämä on tämmöistä kaksi hienoa teknistä termiä, mutta ehkä ne vähän avaa sitä, että mistä evankeliumissa on kyse. Sitten meille evankelisille tärkeitä juttuja on sana ja sakramentit. Me uskotaan ja opetetaan ja painotetaan ja alleviivataan sitä, että Jumala puhuu meille Raamatussa. Halutaan pysyä sille Raamatun opetukselle uskollisena ja tuoda sitä esille. Lisäksi me ihastellaan sitä, miten valtavan ihana ja upea lahja on kaste, jossa Jumala ottaa ihmisen lapsekseen ja taivaan perilliseksi. Meille tärkeä myös ehtoollinen, jossa Jeesus itse hoitaa meitä ja meidän sielua. Sen vuoksi messu, ehtoollis Jumalan palvelus, on meille korkeassa arvossa. Ja jos sä haluat ja ehkä oot katsonutkin, niin näistä asioista löytyy myös tuosta tämmöistä OSP-videot, jotka avaa enemmän. Ja jos sä katsot näitä videoita aika useamman, tai vaikka kaikkikin läpi, niin kyllä sulle sitten varmaan muodostuu jo aika hyvä kuva siitä, minkälaista on evankelinen usko ja ajattelu ja opetus. Joskus on puhuttu myös semmoista iloisesta evankelisuudesta, että kun taivas on auki ja meitä on sinne kutsuttu ja saadaan olla Jeesuksen omia, niin se aiheuttaa sydämessä semmoista kuplivaa ja pirskahtelevaa ja kuohuvaa ja ylitulivaa iloa, joka sitten näkyy vähän kyllä naamastakin ja kuuluu meidän lauluissa ja näkyy elämässä. Semmoista iloista evankelisuutta mä kaipaan omassa elämässä ja vähän muutenkin. Olisi kiva nähdä sitä lisää. No tässä nyt oli muutama ajatus herätysliikkeestä. En mä viitti ihan hirveästi muiden liikkeiden puolesta puhua, kun he osaa itse kertoa paremmin itsestänsä. Jos sua herätysliikkeet ja niiden historia vaikutus Suomessa kiinnostaa, niin suosittelen lämpimästi lukemaan Teemu Kakkurin kirjan Suomalainen herätys. Se löytyy kyllä varmasti vähän joka kirjastosta ja kirjakaupoissakin sitä saa. Erittäin hyvä kirja. Perusteellinen kirja suomalaisiin herätysliikkeisiin liittyen. Tämä oli tässä ja seuraavaa ospia sitten kehin taas ensi viikolla.